voidaksemme järjestää tällaisen tilaisuuden meille ja teille kaikille. Tässä vaiheessa on jo hyvä sanoa kiitoksia kaikille niille, jotka ovat tämän illan tehneet. Tietysti oppilaat ennen kaikkea, mutta taustalla vahvasti myös vanhemmat, jotka tiedätte, mikä työ ja huoli ja vaiva tämän illan onnistumisen takana. Edelleen meidän liikunnanopettajamme Marjatta Pynnönen, Kristina Järvinen ja Veli-Pekka Lehtinen, jotka ovat nähneet tämän tanssin harjoittamisen ilon ja vaivan. Sekä tietysti musiikinopettaja Pekka Myllykallio, musiikinopettajamme, jolla on siitä oma vastuunsa. Seuraavaksi esiintyy koulun lauluyhtye. Thank you.
joka on 1800-luvun lopun muotitansseja, Vengerka. Thank you.
Thank you.
kahvia. Thank you.